Morjes kaikille. Huomenna alkaa dietin viimeinen työviikko. Itse asiassa mulla se on alkanut tänään jo. Uusi treeniviikko alkaa aina sunnuntaina. Sen jälkeen on viimeistelyviikko ja kultsa. Käydään pikakelauksella läpi, että miten tämä dietti on edennyt ja millainen se runko on ollut. Mehän lähdettiin nyt vähän uuden kuvion kanssa liikkeelle. Mentula Jari on mun valmentajana toiminut ja lähdettiin semmoisen brutaalin sokkialun kanssa liikkeelle, eli hiilarit tiputettiin kokonaan pois, lähdettiin ketosilla. Pari viikkoa rullattiin sillä, saatiin todellinen rasvanpolttomoodi päälle ja sen jälkeen nostettiin hiilihydraatit mukaan, mutta ne on ollut pelkästään aamussa treenin ympärillä. Mä treenaan salilla aina aamuisin. Aerobiset on kaikki ollut oikeastaan intervalleja koko dietin ajan. Hirveitä muutoksia ei ole tehty. Vähän jossain vaiheessa nostettiin hiilareita, otettiin latauspäivän mukaan, saatiin ainevaihdunnalle sitä pientä sykäystä aina. Sitten 3 viikkoa sitten oli tilanne semmoinen, että mulla oli vahvasti sellainen olo, että nyt tarvitaan sellainen viimeinen kaasupohjaa efekti. Treffattiin Jarin kanssa ja päätettiin, että otetaan kaikki irti loppuajasta. Tiputettiin ruokia melkoisesti alaspäin, sieltä rasahti tuommoinen reilu 1000 kaloria pois. Rasvat tipahti hyvin alas, hiilarit pysyis edelleen siellä aamussa treenin ympärillä 100 grammaa, eli eihän siitä paljon muuta iloa kuin se, että se täyttää maksaa glykogenivarastot, lyö palautumisen käyntiin, jaksetaan treenata seuraavalla kerralla ja aivot rullaa, ainakin jos ei nyt täysin, niin puoliteholla. Mä nostin aerobisten määrää, intervallien määrää ja nyt 3 viikkoa ollaan painettu niin, että viikossa on ollut 6 salitreeniä aamuissa. Jokaisen salitreenin jälkeen on ollut tasasykkeen aerobinen ja joka ilta on ollut vielä intervalli. Ja viikon ainoana lepopäivänä on sitten tehty pelkästään tasasykkeen aerobinen aamuun. Latauspäiviä ei ole enää ollut. Ja täytyy sanoa, että onhan siinä niinku ruuvi väännetty ihan tappiin asti, että kyllä nyt on otettu ukosta kaikki irti, mutta se oli tarkoituskin ja se on toiminut, että rasva on palannut todella kovaa tahtia, kunto on edennyt ja nyt ollaan aikataulussa. Rasva ei enää pala niin kuin viikkokohtaisesti, vaan joka päivä näyttää paremmalta ja se jos mikä on kiva ja motivoi, niin kuin jokainen tietää, niin mikään ei motivoi niin kuin tulokset. Ja tällä hetkellä mä uskon vahvasti, että kultsalla mä tuon lavalle elämäni parhaan kunnon. Mutta siihen ei ole kovin pitkä aika, niin sen näkee sitten. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että puhuminen on turhaa, että kunto kertoo kyllä ja puhuu puolestaan. Sitten kun on sen aika, puhuja ja huutelijoita riittää aina. Joo, eli sanotaan näin, että kun viimeistelyviikko alkaa, niin työ on tehty. Rasva on silloin poltettu pois ja lihakset on kerätty jo tietysti ennen sitä diettiä. Viimeistelyviikon tarkoituksena on tuoda se kisakunto esille. Jokaisella ehkä toimii vähän erilaiset. Mulla pitkän kaavan mukaan menevä toi viimeistelyviikko toimii, lataus toimii kaikkein parhaiten. Mitään lopputyhjennystä mulla ei tehdä, koska sitä on tehty tässä viimeiset 3 viikkoa. Lähdetään tasaisesti nostamaan hiilareita, mennään varmaan aika tasaisilla hiilarimäärillä maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai. Sitten nostetaan reilusti ylöspäin, ladataan se liha täyteen ja ruvetaan samalla kuivattelemaan sitä oikein kunnolla. Lauantai, kisapäivä. Silloin ei enää mitään ihmeellisiä latauksia. Aamulla syödään yksi hyvä ruoka, sen jälkeen popsitaan riisikakkuja, että pysytään pystyssä ja vaan kuivatellaan, odotetaan lavalle menoa. Juominen lopetetaan varmaan siellä perjantaina joskus 6-7 aikaa. Sillä mennään sitten lavalle ja viimeisellä viikolla, viimeistelyviikolla mitään kovia treenejä ei enää ole. Eli kova treeni tyhjentää lihasta ja viimeistelyviikon tarkoituksena on täyttää lihasta. Eli silloin käydään hiukan jumppailemassa, vähän pyörittelemässä paikkoja ja lihaksia. Aerobista ehkä tehdään jotain pieniä tommosia ostos-ikkunakävelylenkkejä, ei mitään kovia lenkkejä enää.
Eli valmistaudutaan vaan siihen H-hetkeen, mitä varten ollaan työtä tehty. Joo, ehdottomasti tulen käymään ja olemaan mahdollisuuksien rajoissa ja mukaan siinä Sportlifein osastolla. Dietin aikana, varsinkin siinä vaiheessa, kun kaloreita tiputettiin ja mentiin aika tiukalle, niin mä nostin aminohappojen määrää selkeästi ja koin, että tästä Sportlifein Pro Series-sarjasta PCAA ja EAA-tuotteista on ollut iso hyöty ja niistä tuun sinne puhumaan ja kertomaan. Ja jos olette liikkeellä siellä, niin tulkaa ihmeessä morjestamaan. Ja me myydään Halmon Antin kanssa muutaman purkki samalla teille. No lauantaina, kun Kulttuuritalon kisa on ohi, niin totta kai siinä hetken aikaa hillutaan pokalin kanssa. Mutta sunnuntaina on paluu arkeen, työ jatkuu, tyhjätään nopeasti kroppa sunnuntai maanantai. Sen jälkeen aletaan viimeistelemään loadettiin varten. Aika pitkälle sama kuvio sillä erolla, että loadettiin voidaan ottaa ehkä jo pienosia riskejäkin, viedä se lataus, tankkaus ihan 100-prosenttiseen asti. Et tietenkin kultsalle täytyy hiukan pitää se mielessä, ettei mennä yli ja sitten olla loadedissa huonokuntoisia. Mutta mitään pääkisaa mulla ei ole. Loadetti on tietyllä tavalla todella kova kisa, jota odotan hurjasti, mutta sitten taas Kulttuuritalolla on siellä on mun perhe, mun vaimo, mun tytöt, äiti, isä, veljet. Siellä on paljon suomalaisia katsojia ja bodyfaneja. Mä haluan ehdottomasti olla siellä täydessä iskussa. Mutta muuten aika pitkälti samanlainen viikko se on loadettiin. Kisat on lauantaina Tanskassa. Me lähdetään Mentula-Jarin kanssa sinne jo torstaina. Ja perjantaina sitten lataillaan ja viimeistellään, käydään vaalla ja odotellaan. Sellainen eri on, että Loaded Cup on kaksosainen, eli aamupäivällä 10:00 on alkukierrokset ja finaali on 5:00 aikaa. Ja tietenkin tavoitesuunnitelma on se, että siellä finaalissa ollaan. Eli se täytyy myös huomioida sitten, että se kunto täytyy kestää koko päivän ja parantuu niin, että se on sitten finaalissa täydessä iskussa. No Loaded Cup on varmaan tässä niin kuin lähimaaston kisoista kovatasoisin. Eli sinnehän ei pääse ihan vaan ostamalla lentolippua Tanskaan, vaan liitto suosittelee sinne ja täytyy olla pärjännyt kansallisissa kilpailuissa, jotta sinne voi yleensäkään paikan saada. Omassa sarjassa nyt kun katsoin, niin siellä on Oot Kiivikas, jolla on EM-mitaleja melkoinen kasa ja oli joku, en muista mistä päin, Naprum, joku oli MM-kisoissa ollut mitaleilla ja siellä on kovia ukkoja ja guest poserina on semmoinen kaveri kuin Kai Green ja niin edelleen, että kovia, kovatasoinen kilpailu todellakin ja kyllä mä odotan sieltä paljon kokemuksia ja hieno päästä sinne. Ja just tämän takia, että se kilpailu on vähän erilainen ja just lähimaastojen suurimpia kilpailuja, niin tullaan tekemään sieltä videopäivitystä. Eli heitellään Mentula Jarin kanssa sieltä videoita mahdollisimman paljon tulemaan Suomen päätyyn ja Sportlifein Facebook-sivulta pääsee niitä sitten katsomaan ja mahdollisimman reaaliajassa seuraamaan, että mitä siellä tapahtuu. Pyritään ottaa semmoisia pieniä tehokkaita videopätkiä menomatkalta ja viimeistelyistä, värienlaitoista, tankkauksista, miten homma toimii, miten ukko latautuu, miten kuivutaan ja mahdollisesti jostain pumppihuoneesta ja muustakin pieniä pätkiä. Et yritetään tehdä sillä tavalla, että ei mitään puolen tunnin jaarituksia, vaan nopeita sotteja, missä näkyy, että miten se homma etenee. Ne, joita kiinnostaa, niin pääsee katsomaan. Ne, joita ei kiinnosta, niin älkää kattoko. Joo, ja lopuksi tässä vaiheessa matkaa jo, niin haluan kiittää niitä tahoja, jotka on mahdollistanut tämän ja tukenut, kannustanut ja uskonut muuhun ja tähän matkaan. Et ehdottomasti
Sportlife, mun sponsori, on ollut isossa roolissa monessakin mielessä. Ja heille iso kiitos. Ja Sansali, Netterperin Marko ja Annukka on mahdollistanut treenaamiset ja lamppujen ala makaamiset ja muut. Iso kiitos siitä. Ja kaikki fanit ja muut, joita on ollut matkan varrella, on ylävitosia lyönyt ja selkään taputellut, niin se saattaa tuntua pieneltä jutulta, mutta ne on oikeasti tärkeitä. Mä saan niistä hirveästi lisäenergiaa, kun joku näyttää bodypeukkua, että kiitos niistä. Ja suurimmat kiitokset tietenkin menee Mentula Jarille valmentajalle, joka on paljon suuremmassa roolissa kuin valmentajan roolissa mulle. Jari on mun ystävä ja on uskonut ja luottanut mun mahdollisuuksia tähän reissuun. Ja kaikkein suurin vilpittömin kiitos menee tietysti perheelle, mun kahdelle pikkutytölle, jotka on elänyt tässä mukana, ja vaimolle, joka on tukenut tässä matkassa. Ja ilman sua, Eeva-Leena, niin mä en kilpailisi. Ja mä oon tehnyt ja tuun loppuun saakka tekemään kaikkeni, jotta siellä katsomossa mun tukijat ja mun perhe, mun sponsorit ja muut voi olla tyytyväisiä, ylpeitä ja että me saadaan sen arvoinen lopetus tälle matkalle, minkä mä koen, että me ansaitaan. Kiitos.